Moikka ja tervetuloa Keskiaika-kanavalle. Tämä vanha myssy on sen verran kulunut, että ajattelin, että tehdään yhdessä uusi tämän tilalle. Nopeasti pieni historian pläjäys kirjasesta. Hilkka tai koif tai myssy. Hilkat olivat keskiajalla tavallisempia päähineitä. Niitä käyttivät miehet, naiset ja lapset kaikista yhteiskuntaluokista. Niin. No missä yhteydessä sitten itse käytän sitä harrastustoiminnassa, niin yleisesti ihan olen pitänyt tätä esimerkiksi hellepäivinä täällä hellehatun alla, mukavasti viilentää ja näyttääkin ihan tyylikkäältä. Sitten voidaan käyttää sitä kypärämyssyä. Kas näin. Voimme käyttää myssyä ja lakin yhdistelmää. Tehokasta, eikö totta? Päädyin tämän tyyliseen ratkaisuun. Eli tämä alakulma on nyt minulla 23 senttiä ja sitten tämä pysty on 27 senttiä. Saumavaroja me laitamme tänne sentin verran. Sitten kun ollaan piirretty ja leikattu kankaasta tämä kaavan mukaan työ, niin päästään sitten aloittamaan ompelutyöt. Pellavan ollessa kyseessä kannattaa se esti pestä, koska aina luonnonkuitu menee hivenen kasaan. Ja se homma lähtee käyntiin ihan tällä lailla. Siellä varmaan joku osaa nimetä tämän pistotyylin ja tavan, mutta mä en nyt sitä muista. Mutta aina pistetään neulalla tuosta aina langan takaa. Ja näin saadaan käsipisto mukavaan vauhtiin. No niin, nyt kun tuo lakisauma tuli neulottua tuohon kiinni, ja seuraavaksi laitetaan tämä saumavara niin, että se ei pääse sitten pärkeämään omia aikojaan, kun tätä lakkia käytetään. Eli näitä tekniikoita nyt on monenlaisia, mutta mä nyt teen näin. Eli kun pellava kangas on aika kiva siitä, että sitä voi sormella saada taittumaan tänne. Eli mä käännän näitä nyt sisälle päin, tätä saumavaraa, ja näin vastakkain nämä taitetut puoliskot, jolloin tuo vapaat päät jää tuonne sisään. Eli käännetään se näin. Ja taas sama laulu. Aloitus. Vähän ehkä pikkusen rouheakin toi solmu, ei se tarvitsisi noin iso olla. Mutta se jää sitten tuonne taitteeseen kyllä piiloon. Ei se jää näkyviin. No niin, nyt kun tuo lakisauman käänne tuli tuonne tehtyä, kasvattaa muuten jonkun verran sorminäppäryyttä, niin sen jälkeen me käännetään tämä tekele. Availlaan samalla hiukan näitä saumoja jo auki.
saadaan tuo sauma sinne mukavasti piiloon. Ja seuraavaksi tehdään tämä etusauma. Eli käännetään se. Mä nyt otan tälleen summisti nyt tähän vähän naftisentti. Ja tosiaan kyseessä on pellava kangas, joka jättää aika mukavan muistin itseensä tässä, kun käännettä tehdään. Ja tämä sauma, mikä tänne eteen nyt jää, niin sen käännetään tässä mukana. Painetaan sitä sormien alle piiloon ja sitten saatu tätä saumaa eteenpäin, niin käännetään vielä toinen kerta. Ja sitten taas aloitetaan neulominen tätä sauman syrjää myöden. No niin, nyt kun on tuo sauma saatu sinne valmiiksi sitten koko tämän etun osan osalta, sauma käänne tulee tänne myssyn sisäpuolelle ja täällä näkyy sitten tämä nurjan, tämä lakisaumakin jäävä sinne mukavasti. Ja sitten ruvetaan alustelemaan tätä alaosaa ja nyt tehdään toisin kuin edeltävästi, nyt valmistellaan tämä alaosa niin, että tehdään tämä käänne tähän ulkopuolelle näin, koska me liitämme tähän sen narun, joka tässä tapauksessa kiertää sitten tämän myssyn koko alaosan. Eli tähän jo neuloinkin 250 sentin soiroa yhteen. Siinä on toi sauma kyhätty siihen. Ja tästä muodostetaan nyt remmi sillä lailla, että mä olen tykännyt esti kääntää tähän tämmöisen keskuosan. Käytän sitä ikään kuin tämmöisenä tähtäyslinjana. Noin. Ja muistetaan taas, kun tähän jää mukavasti tämä. Ei tarvitse mitään silitysrautoja eikä muitakaan. Sitten täältä mä käännän puoleen väliin. Juuri tähän keskukohtaan. Sama homma täältä yläpuolelta, jolloin meille tulee nyt ikään kuin puskusauma tänne sisälle. Tässä tapauksessa tietysti voidaan vielä huomioida se, että nyt otetaan tähän aloitus, niin käännetään tämäkin tänne jo valmiiksi, jolloin se jää tähän sisäpuolelle. Tämäkin sauma nätisti, tai aloitus. Se jää tänne piiloon. Nyt meillä on tässä tämmöinen puskusaumaliitos, ja se käännetään vielä kaksin kerroin. Noin, nyt meillä tulee aika vahva remmi tähän, ja sitä päästään nyt sitten seuraavaksi neulomaan tätä saumaa yhteen. Ja makuasia on tietysti se, että tässä tapauksessa tämä käänne jää tänne nyt piiloon, että kun täältä nyt tullaan neulonnan kanssa, niin tästä sitten sommitellaan tämä käänne tähän alaosaan, myssyn alaosaan kiinni. Sitten tulee toinen sauma vielä, sitten kun on saatu tämä alaosa kierrettyä, niin sitten vielä neulotaan tämä myssyn alareunan remmin toinen puolisko. Tähän on varmaan olemassa muitakin keinoja, mutta mä teen tämän näin. Nyt on sitten myssy saatu valmiiksi ja muutama tunti siihen vierähtää, kun sen näin käsin tekee. Jotain pieniä huomioita voin antaa tähän vielä, eli tosiaan tämä nyöri, pyrin saamaan sen keskisauman tänne osumaan myssynkin keskisaumaan. Tuossa näkyy vähän tuota tikkiä,
melko tasainen käsitikkaus. Ja nyt meitä tietysti kiinnostaa se, että tuliko tästä hyvä. No, kokeillaan. Asetellaanpas vähän sitä näin tähän päähän. Voimme todeta, että kohtuu hyvä. Kohtuu hyvä. Näin. Jos tykkäsit videosta, niin pistä peukkua ja nähdään sitten taas uusien videoiden merkeissä.